Ei, kun en mä tiedä kuuluuko. Kuuluuko sulle? Ei. Ei kuulu mitään. Kuuluuko nyt? No nyt alkaa kuulua vähitellen. Kuuluuko nyt? Joo. Mä oon jostain syystä oli reken kiinni. Kuvaakohan tuo meidän kamera mihin? Mikä tuo? Kumpi tuo? Tämä on sinun. Okei, okay. Sä pidätkin sen kiinni. Häh? Pidätkö sä sen mun puolen kiinni? Eikö se on täysillä? Ai sekä mennä? Aa, joo. Ethän kuule nyt mitään. Ei. Nyt kuulet. Joo. No tämä isommalle ei sitten saa. Joo. Jostain syystä. Mitä? Ei, onko nuo halavat ja hyvät? Ai eikö se ole? Joo. No suunnilleen. Yllättävän hyvin nuo pitää 80 renkaaksi, siis kappaleella 80. Toisella maksaa 180. Sitä kun on köyhä, niin on pakko harrastaa vähän halvemmalla. Nimenomaan. Kuljettajan vaihto, voi perse. No huomasitko? Ei. Pitää ruveta vaihtoa. Tuossa oli semmonen liikennemerkki. Ai se on, joo. Mut tosiaan, niin pitääkö me sitten vaihtaa kuski, joka tuossa niin luki? Niin, kai se on. Vaihtokohan on muut. Mä en kyllä tiedä. Mä vähän haluan, että tuota kameraa voi kuvata ihan päin persettä, mutta tuota... Oh, se näkee sitten illalla. Niin. Jos on hyviä perseitä, niin eikä se haittaa. Nimenomaan. 20 sekuntia. Näetkö nää ite valot? Näen. Hyvä. Näen jos on paa silmiä kiinni. Okei, okay, pian auki. 10 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1. Mene. Ja tosta oikealle ylös kiertää. Ei tarvi huutaa muista. Okei, okay. Sori. Äläpä pienemmälle, oh. Mutta ei tarvi huutaa. Ja jatkaa tonne oikealle. Ja jatkaa ilmeisesti oikealle. Ja edelleen oikea. Ja vähän. No joo. Ja sitten taas oikealle. Jatkaa oikealle. Ja vieläkin jatkaa oikealle. Ympyrääkö me kerran? Tuolta vasenta. Nyt vasenta. Jatkaa vasenta. Ja jatkaa edelleen vasenta. Pikkusen oikea ja sieltä sitten vasenta. Joo, vasenta ja edelleen vasenta. En tiedä miten kääntyy tota nypyn päältä. Ei paha. No ei tuota on tiukempi oikea tuossa. Ei, ja heti vasenta tuonne ylämäkkeen. Pistä ihan vähän pienemmälle. Pitkänä näyttää tapaava suuri. Olisiko nyt parempi? Joo. Ja heti oikealle tuosta ennen latuu. Ja tuolta tiputtaa vasemmalle pikkusen. En tiedä lähtekö mihin siitä. Voisi lähteä oikealle. Joo. Ja tuolta vasenta. Ja oikea. Sitten vähän suorempi tuota päästä lähtee vasemmalle. Voi pieniä kevennyksiä tulla tässä, mutta ei minulta. Okei. Okay. Joo, ja tuolta lähtee vasemmalle vähän alaspäin. Voi kiertää vähän reilummasti. Joo, kirraa. Elää paljon ota pois. Ja tuota jatkaa vasenta. Eipä tuo paljon kirraa. Ei, jatkaa vasenta. Ja heti perään oikea. Ja muista, täällä oli näitä oikaisuesteitä sitten, että niihin tärräät. Joo. Ja vasenta. Ja tuosta oikea. Ja jatkaa oikea. Ja vasemmalle lähtee. Ja vasenta kiertää. 4 tultu. Kohta tulee tiukka vasen tallin taakse huomiolla merkattu. Ja oikea kämpä ja vähän vasenta. Eli kohta tulee se tiukka vasen huomiolla merkattu. Ja tuossa ja tuolta tulee se tiukka vasen tuonne tallin taakse. Tallin taakse. Eli tallin taakse. Joo, tuolla mitä näkyy nuo huolet. Tästähän se milloin on milloin sen kuva. Joo, ja vasenta kiertää ja tuota oikealla. Tämä pätkii tämä minun puhelin. Niin väätekö. Ja nyt 5,5 kilometriä mennään sille huonokuntoiselle tielle.
Elikkä 500 metriä mennään sen peltotien ja tuosta oikealle. Me ollaan jo sillä peltotiellä varmaan. Joo, täällä ei tietysti kärsikö hirveästi oikkua. Ja vasenta. Siellä oli joku. Joo, niin näytti olevan punainen auto. Tämä nyppy, niin voisi lähteä vasemmalle, mutta en ole ihan varma nypyn jälkeen. Joo, tässä on näitä heittoja ja vasenta ja huomio. Nyt on niitä heittoja. Nyt tullaan niihin pahirytkyihin ja heittoihin. Joo, aika pahoja. Oh. Ja tuolta vähän vasemmalle lähtee. Joo, vasemmalle lähtee. Oikealle kiertää. Ja tuolta lähtee ilmeisesti vähän vasemmalle. Kuusi on tultu vähän reilu. Joo, ja vasenta kiertää. Tulee vähän tiukempi vasu. Ja heti, ei tiukempi vasu, kun oikea on tiukempi. Ja tuolta vasemmalle. Tässä liitoksessa oli joku vika, kun tämä oli osittain irti. Niin joo. Ja tuolta vasemmalle vähän ylämäkkeen lähtee. Ja sitten alas ja oikea. Ja tuolta vähän vasemmalle. Jatkuu edelleen vasen. Voi olla tiukempi. Ei ollutkaan. Ja tuosta oikea. Ja tuolta vasenta. Se heti perään tulee oikea. Ja tuleeko heti sen perään tiukempi vasen? Ja joo. Ja sitä vasemman. Ja tuosta heti oikea. Tää lähtee oikeaan kierrettä. Tää tuolta vähän 30 vasemmalle. Jep. Oon vasemmalle tiputta. Ja tuolta on tiukempi oikea. Kohta ollaan maalis. Maaliennakko siinä. Ja maali on sitten putkassa. En tiedä minkälainen putka. Nyt. Vittumisen rätisellä. Kato tämä yhteysliitos täällä. Joo. Sieltä varmaan nyt ottaa välillä kosketushäiriö. Joo. Vähän varovaistahan tuo, mutta ei voi mitään.